Okei, taas vasen eri. Vaset eri. Eloiva. 8. Vasen täys, pirun pitkä, röykkyjä lopussa. Oikee loiva. 5. Vasen täys. 2. Oikee loiva, pitkä. 8. Vasen loiva. 100. Oikee täys. 5. Vasen loiva. Röykkyjä. 5. Huomio vasen hidas. Hämää. Alas 4. Oikeelle ja risteys vasen eri. Paha. 8. Vasen loiva. Tosi pitkä. Lopussa ylös. Lopussa ylös. Ja oikee täys hämää. Jatketaan. Oikee loiva, tosi pitkä. Hyppy 100 alas. Vasen helppo. Vasen helppo. Oikee helppo. Mettä. Oikee eri pitkä. Eri pitkä. Jatkuu vasen helppo pitkä. 3. Oikee eri ylös. 3. Oikee eri ylös. 8. Nyppy vasen helppo pitkä. Pitkä nyppy oikee täys. Toista pitkä nyppy oikee täys. 150. Nyppy 5 huomio. Nyppy 2 oikee eri. Nyppy 5 huomio nyppy oikee eri. Vasen helppo. Pirun pitkä. Täys. 100 ja oikee K pitkä. Oikee täys. Oikee K pitkä. Oikee täys. Tosi pitkä. Kirraa lopussa. Kirraa lopussa. 8. Vasen helppo ylös. Kirraa nypyllä sumppuun. Sumppuun. Vasen oikee helppo. 8. Oikee täys 5. Oikee K. Oikee K. Ylös. 150. Hyppy vasen täys. 300. Hyppy 200. Oikee täys. 150 jarru. Vasen eri. 100. Vasen helppo. Vasen eri. Vasen eri. Pitkän nypyn. Täällä. Hyppy 150. Täys. 100.
8. Helppo. Niin. Pirun pitkä kirraa kohoksi. 5. Vasen helppo 5 ja vasen K. Vasen K. Nyppy 2, oikee täys. Loiva. 5, vasen loiva saa. Kettys. Ylös. 250. Kaksi nyppyä 4, oikee loiva, pirun pitkä pyöreenä. Oikee loiva, pirun pitkä pyöreenä. 8, vasen loiva. Eli 8, vasen loiva. Ja nyppy 8, tasen täys. Vasen eri. 100, vasen. Ase täys, yli pienen nypyn, 150. Nyppy 5, oikee loiva yli nypyn. Oikee helppo. Oikee. Kiis.